Mun äiti oli pienenä halus partioon, mutta se ei voinut mennä, koska oli jotain juttuja. Ja sitten se rupesi johtaa yksiä ilmapartiolaisia ja sitten mäkin menin siihen ryhmään mukaan. Siiri harrasti partiota, niin sitten se innosti mut siihen mukaan. Mun on silleen, kun mun piti ihan valita joku harrastus, niin mä päätin partioon. Mun kaikki veljet oli siellä, niin sitten sen kautta. Joo. No siis mun kaverit harrasti, niin sitten mäkin tulin mukaan. No, mulla on niinku mun molemmat vanhemmat on ollut partiossa ja sitten mun niinku serkkui on täällä samassa lippukunnassa. Vähän niinku joo, silleen kiinnostuin sitä kautta. Mun monet kaverit aloitti partioon ja sitten mun vanhemmat kysyivät, että haluaisinko mäkin aloittaa ja sitten mä halusin. Mun yksi hyvä kaveri aloitti partioon, niin sitten mun vanhemmat olivat, että joo, aloitaks säkin. Mulla oli jo hyvä kaveri partiossa ja sitten mä ja mun kaveri aloittiin samaan aikaan. Mun pikkuveli oli partiossa ja mä sen takia niin menin sinnekin ihan ja sitten mä tulin sinne. Mut sit mä jaksoin sitä niinku vuoden verran ja sitten mä vaihdoin lippukuntaa, kun mä en enää jaksanut olla siellä. Nyt on ihan kiva täällä. Ja mulla varmaan se, kun joku harrastus piti löytyä sitten. Tää partio kuulosti kivalta, että sitten aloitin. Leksa pyysi mua leirille ja sitten mä tulin. Sitten Leksa pyysi mua, niin sitten mä tulin partioon. No ja mun äiti pyysi, että jos mä aloitan jotain harrastusta, niin sitten tuli testattu ja tänne jäin. Joo, no, itse silloin joskus muinoin tätä noin, niin no, kaverin kanssa lähdettiin kokeilemaan partioon ja kivahan se sitten oli. Ja, no, tässä ollaan tänäkin päivänä vielä. Hauska harrastus. No, mun veli harrasti partiota. Ja se vaikutti hauskalle. Mun sisko aloitti partion ja sen kaverit harrasti partion. Mäkin olen silleen, jee, mäkin aloitan. No mä liityin muistaakseni alun perin sen takia, että mutsi suositteli mulle tätä niinku harrastuksena ja se heitti mut mun ekaa kokoukseen sinne Tuuspartion silloiselle kololle ja siitä se sitten oikeastaan vaan lähti, että sitten mä jotenkin tykästyin siihen heti ja jäin sitten mukaan. No mun koko perhe on harrastanut partioon niin ihan perheen kautta. Joo, mulkin mun sisko harrasti partioon niin sit sen kautta. No, se vaikutti silleen tosi kivalta harrastuksella ja silleen, että mä halusin kokeilla sitä ja silleen, joo. Mulla on silleen, että äiti kai ehdotti, että voisi kokeilla sitä ja sit mä ajattelin, että siellä voisi saada uusia kavereita, niin se voisi olla ihan hyvä aloittaa. Mä halusin, että kun tää oli tällainen lentopartio, niin mä ajattelin, että tää olisi sellainen kiva paikka mennä. Silleen, että mennä metsästä ja kaikkea sellaista. Se on metsää mennä. No, mulle tuli toi niinku retkeily ja niinku lentokoneen toi lennättäminen ja nää, koska mulla ei teillä ikinä kaupoista voi lentokoneen niskalle. Se on lentänyt tällaisia. Niin. No joo, mulla aloitti samaan aikaan pari mun luokkalaista. No siis mun ja mun siskon kaverit aloitti samaan aikaan, että ne oli tavallaan kavereita. Miten se nuo? Ei ollut, en tuntenut ketään siitä porukasta ennestään, mutta sitten aika nopeasti siinä tutustui tietysti, etenkin silloin nuorena, niin se oli jotenkin helppoa päästä mukaan. No, mukaan liittyy samaan aikaan yksi mun kaveri. Mullakin oli. Mulla oli Leon sit kun mä tulin. Mulla oli siinä sudenpennuissa. Joo, taisi olla yksi. No munkin mä tunsin pari valmiiksi. Oli ennen kuin mun kaveri Adi muutti. Eli mun ensimmäinen. No, mun yksi kaveri aloitti kanssa samaan aikaa. No, vieläkin samassa ryhmässä. Joo. Mulla ei ollut. Kaikki oli tosi uusia, mutta sit mä kyllä tutustuin ihan hyviä. No, ei. Siiri.
Ei mun mielestä. Tai oli yksi, oli yksi. Okei, mulla oli kans yksi ehkä, muistaakseni. No siis CVC:hän on aina kiva laittaa, että niin. Täällä mä oon. Ja me ollaan hallituksessa kanssa, joo. Niin siitä saa ihan hyvä. On ollut tosi paljon hyötyä, kun hakee töitä, niin kuin on sanonut, että harrastaa partiota, niin organisointitaitoja ja sitten ryhmän ohjaaja ja koulutukset ja kaikki ensiapukurssit, ne on tosi hyödyllisiä. Miten yhdyn kaikkiin samoihin? No joo, silleen, että osaisi tätä EA-juttuja ja sitten koulussa, vaikka on ollut liikaa suunnistusta, yeah. Että on tiennyt vähän niitä. Mä opin ainakin tämän veistämään. Samaa. Koko kautta ainakin. Ja koska en mä ikin muuten ottaen enää olla käyttänyt kukassa. No siis on nyt varmaan. Joo. Joo, mutta ei tule mieleen sille mitään tietty. Varmaan ensiapputaidot on sille aika hyvä. Joo. No on sit ollut ympän kokeessa. Niin. No joo, onhan se aina kiva laittaa CVC:n, että on harrastanut partioon ja ottanut vastuuta ja silleen, että kyllä siitä niinku oppii just vastuunottamista ja niinku sellaista. Ja mulle ainakin tullut hyötyä ensiapujutuista, kun niitä on oppinut.